No niin. Se olisi toi noin niin perunannostokoneyhdistelmä valmiina. Valmet 359D ja sitten perunannostokone, mitä minä en kyllä ihan äkkiä tunnista, mikä tästä lukisi. Kommer. Italy. Sitä en tiedä, miltä vuodelta on tää naapurin pappan kone, mitä mä saan lainata. Tää on sit, tässä on varmaan ajateltu, että se koko pellon kerralla sajettu, että toi noin niin traktori on ottamattoman päällä kokonaan. Mä en oo siitä ollut ikinä ilahtunut ja mä oon tätä joskus kokeillut ja aina hyljännyt, mutta nyt on niin hyvät olosuhteet, että tämäkin toimii hyvin. Maa on ihan rutikuivaa, kuten näette. Täällä voisi vaikka pikkukenkis kävellä. Mutta se mikä tässä on ongelmana, niin hyvin pientä ja hyvin vähän noita pottuloita täältä löytyy. Mut kyllä täältä nyt sen verran saa, kun tänne on pistettykin, niin tulee naatit voittoon. Juu, taas siitä tuli yksi penkki otettu, niitä on vielä 12 jäljellä. Sinänsä Valmetin sopivuudesta tähän hommaan, niin tässä tulee ilmi se, että Valmetissa on aika iso ykkösvaihde. Tämä saisi hiukan hitaammin kulkea ja toi, no, kun kierroksia täytyy pitää yllä, että toi selvittäisi perunat. Mutta toi heittosiivikon kierrosluku suhteessa nopeuteen niin on hiukan pikkainen. Että nopeuteen nähden niin toi siivikko saisi pyöriä vähän nopeammin. Semmonen tässä tuntuma on tullut nyt kolmen penkin jälkeen. Mutta kyllä ne perunat tästä ylös tulee ja uskoisin, että sitten myöskin maha täyttyy ensi talvena. Ei sitä nälkää kärsit, että sä on nyt kolmen perheen perunat, niin kyllä sitä pottumuussia ja koko pottuja saa talven syödä ihan kyllästymiseen asti. Tuli tekninen ongelma. Nivelakselin suoja hajosi ja rupesi pitää aika kopina. Täytyy ottaa se pois. Tämä sun lahjoittaa. Ja suojattu lähti pois ja työthän pitäisi keskeyttää aina.
ole suojaa. No niin, perunat on ylhäällä ja toi noin, niin talkooväki pulisee innokkaasti tuolla kärrynpyörien ja muiden kanssa, vai mitä ne tuossa näytti oleva. Mutta kuvassa näkyy pottusatoa, 15 tämmöistä leipälaatikollista, niin pottuu tuosta tuli. Ja toi noin, niin eiköhän se siitä. Mutta toi noin, niin kiitos kun katsoitte tämän videon ja jatketaan seuraavalla. Moi!